Moi! Mä oon Petteri Mäkitalo. Mä oon syntynyt Suomessa, mutta mä oon elänyt melkein koko ikäni Aasiassa, 35 vuotta Filippiineillä. Mutta mä oon silti hyvin suomalainen, mulla on monta suomalaisia ystäviä ja mä oon käynyt Suomen armeijan, Suomen linnan rannikkorykmentin ja mä rakastan luontoa ja terveystuotteita ja urheilua. Nyt mä johdan Free Food Companya ja me tuotetaan erittäin hienoa suklaata, jossa on luomu, kokkossokeria ja valtavan hyvää kakaota. Eli erittäin terveellinen tuote. Ja sitten me myös tuotetaan aivan ykkösluokasta kokossokeria, jotka seuraa siis erittäin korkeita standardeja ja joka on todella terveellistä. Meidän kokossokeri on luomutuote, eli EcoCert EUsta on sertifioinut meidän maatilan ja se on luomumaatila, eli meidän kokossokeri seuraa erittäin korkeita luomustandardeja ja tämmöisiä suomalaisia tuotantostandardeja. Ja sitten samalla meidän suklaa, niin se käyttää tätä luomukokossokeria ja siinä on menetelmä myös erittäin hieno ja korkeat standardit mukana. Filippiineillä on aivan ihania ihmisiä, ne on hyvin ystävällisiä ja me työskennellään maanviljelijöiden kanssa, jotka asuvat erittäin kaukana heidän maatiloissa ja he ovat meidän liikekumppani ja heidän elämä paranee meidän mukana. Eli me käytetään tämmöistä fair trade menetelmää, eli tää on reilua peliä. Eli käyttäkää ja maistakaa tää on premium standard kokossokeria, jossa on suomalainen johto sen takana, mutta tulee aivan ihanasta maasta, Filippiineiltä. Ja maistakaa myös tätä ihanaa maitosuklaata. Mä tiedän, että kaikki suomalaiset rakastaa suklaata, niin tässä me ollaan. Ja sitten vielä yksi juttu. Te olette kaikki tervetuloa Davaon kaupunkiin Filippiineillä, jossa meillä on tehdas. Niin tulkaa katsomaan, miten me tehdään tätä ihanaa suklaata ja sokeria. Ja tulkaa tapaamaan meidän maanviljelijä liikekumppanit. Eli tää on luomu, fair trade, suomalaiset standardit.